Nyt oli vähän puhetta, että pikkusen käsiteltäisiin niin kuin näitä sitä tapaa, millä globalistit vähän kerrassaan ajaa niin kuin näitä prosesseja, joiden avulla ne sitten kaventaa siis, meidän siis yksilövapauksia, mutta myöskin murentaa näitä kansallisvaltioita. Eli nythän, ja tähän liittyy tämmöinen käsite kuin terveysfasismi, voisiko sanoa, tai joka tapauksessa niin kiinalainen kommunismi, hän on nyt se, kiinalainen kommunistinen järjestelmä on itse asiassa sellainen järjestelmä, johon myös länsimaiset globalistit pyrkii. Siis sitä kutsutaan sidosryhmäkapitalismiksi. Eli, ja se tarkoittaa siis itse asiassa sitä, että sidosryhmäkapitalismi tarkoittaa sitä, että on liitto ikään kuin kapitalismin ja valtiovallan välillä. Ja sehän on tapahtunut siis nyt koronakriisin aikana. Sillä tavalla, siis voisiko konkreettisesti sanoa, niin se oli ikään kuin Amerikassa liitto Bill Gatesin ja Anthony Fauciin välillä. Kun Anthony Fauci on Amerikan tämä terveysjärjestelmän ehkä 50 vuotta lähes, 40-50 vuotta hallinnusta Amerikan virallista terveysjärjestelmää. Ja Bill Gates puolestaan taas on niin kuin tämmöinen henkilö, joka siis on niin kuin rokote ja muulla lääketeollisuus yrittämisellä niin kuin rikastunut satumaisesti. Et kun hän sijoittanut valtavasti rahaa esimerkiksi rokotteisiin, niin häntä on kysytty, että kannattaako sun todella panna näin paljon rahaa rokotteisiin ja lääkkeisiin. Hän sanoi, että näistä rokotteista se tuotto on 20-kertainen. Eli se sijoitus maksaa itsensä takaisin 20-kertaisesti. Ja Rockefeller jo vanha Rockefeller joskus 1900-luvulla niin esitti tällaisen periaatteen, että kapitalisti voi niin kuin kaikkein varmimmin rikastua, kun saadaan aikaan sellainen systeemi, että valtio pakottaa kaikki kansalaiset ostamaan tuotteita. Ja sehän tapahtuu niin kuin rokotteiden kohdalla, niin kuin Suomessakin nyt. Vaikka nyt jos sä oot sairaanhoitaja tai lääkäri tai sosiaali- tai terveyden alalla, niin sähän et tänä vuonna voi tehdä työtä, jolle sä otat rokotteita. Eli valtio pakottaa, tai sitten meillä oli välillä kaikenlaisia absurdeja rajoituksia. Mäkin protestoin, kun meillä oli Jyväskylässä tämmöinen absurdi rajoitus, että 16-vuotias poika tai tyttö, sanotaan näin, ei saanut osallistua vaikka oman urheiluryhmänsä harjoituksiin, siis se oli viime talvena vielä, ei saanut osallistua oman urheiluryhmänsä harjoituksiin, jos hän ei ollut ottanut koronarokotetta. Ja maailman niin kuin absurdein ajatus, koska me tiedetään, että 16-vuotias urheilijapoika, niin jos mä otan sen pojan esimerkiksi tässä, koska tässä tulee sukupuoliero, tässä rokotteen vaikutuksessa, niin siis 16-vuotias urheilijapoika, niin sille koronatauti ei ole ollenkaan vaarallinen. Mutta lähetti-RNA-rokote on vaarallinen. Siis toisin sanoen, että se kaikkein suurin todennäköisyys saada sydänlihastulehdus niin kuin koronarokotuksesta on nimenomaan näillä nuorilla pojilla. Ja sitten urheilijapojalla se riski tulee sitten siitä, että kun hän niin kuin urheilee, jossa sitten, jos hänellä on nyt piilevää vaikka sydänlihastulehdus, ja hän sitten osallistuu koviin harjoituksiin, niin siinä tulee se riski sitten, niin kuin meillä on nyt tapahtunut maailmanlaajuisesti, että näitä urheilijoita kuolee yhtäkkisesti. Eli siis mitään absurdimpaa, ja tätä mä protestoin kyllä todella keskisuomalaisenkin blogissa, että ei, tämä on niin kuin menee nyt niin absurdiksi, että näitä nuoria pakotetaan ottamaan rokotteita, josta on niille enemmän haittaa kuin hyötyä. Mutta joka tapauksessa tämä on nyt osa tätä globalismin logiikkaa, jonka Rockefeller on niin kuin sen kehittänyt jo 1900-luvulla.
ja Bill Gates ja kumppanit, muut miljardöörit, jotka siis on kaksinkertaistanut omaisuutensa koronakriisiaikana. Siis 10 maailman rikkainta ihmistä on kaksinkertaistanut omaisuutensa koronakriisin aikana, ja se perustuu nimenomaan näihin yhteiskuntasulkuihin. Et yhteiskuntasulut ajaa pieniä ja keskisuuria yrityksiä konkurssiin, tai ainakin vaikeuksiin, ja ne hyödyttää näitä globaaleja isoja yrityksiä. Eli ne on rikastunut, nämä kaikki satanut niiden laariin. Ja nyt sitten, ja tässä on nyt sellainen liitto myöskin, että Bill Gates on maailman terveysjärjestön suurin yksityinen rahoittaja. Eli ne suositukset, mitä maailman terveysjärjestö antaa, niin siellä takana vaikuttaa näiden globalisti miljardöörien niin kuin ajattelutapa, jotka tietysti ajaa nyt sit sellaista siis sidosryhmäkapitalismia, joka siis on avoimesti se, mitä maailman talousfoorumi ajaa. Maailman talousfoorumi on maailman rikkaampien yritysten yhteenkietoutuma. Niin toisin sanoen tässä on sellainen, ja nyt sitten meidän niin kuin terveyden ja hyvinvoinnin laitos, niin jos kuuntelitte koronakriisin aikana haastatteluja, niin kaikki vetoaa näihin globaaleihin organisaatioihin. Ja globaalit organisaatiot on liitossa globaalisti rahaeliitin kanssa ja riippuvaisia niistä. Niin silloin tästä tulee siis semmoinen ongelma, ja sitten kun Anthony Fauci, joka oli siis hallitsi sitä Amerikan terveysjärjestelmää sillä tavalla, että hänen tehtävänä oli testata nämä tuotteet. Mutta kun hän sai toisaalta provisioita niistä tuotteista, juuri sen tähden, että hän testasi niitä, niin, ja hänen niin kuin maksimi, sehän jossain vaiheessa sille määrättiin niin kuin tämmöinen maksimirajoitus, että hän saa saada korkeintaan yhdestä tuotteesta muistaakseni $150,000 vuodessa provisiota. Mutta joka tapauksessa niin se systeemi, kun Fauci on ollut siellä, Fauci on 80. Nyt se on eronnut virastaan, nyt just, koska nythän halutaan vetää vastuuseen. Mutta senaattorit on sanonut jotkut, että hänet vedetään joka tapauksessa vastuuseen, koska hän on toiminut tavalla, joka on vahingoittanut tavallista kansalaista ja hyödyttänyt näitä globaalistia eliittejä ja tietysti rikastuttanut häntä itseään. Eli nyt tässä on niinku sellainen asetelma siis syntynyt, että tämmöinen suomalainen kansa, jonka vahvuus on aina ollut se, että se on niin kuin maltillista ja tietyllä tavalla se on kunnioittanut esivaltaa ja se on niin kuin estänyt meiltä semmoista kapinointia, siis joka kapinointi, semmoista villiä kapinointia ja yhteiskuntajärjestyksen vastaisuutta, mikä siis ei ole kovin viisasta. Mä itse asuin siis 6 vuotta Jerusalemissa, opiskelin siellä hebrealaisessa yliopistossa ja mä seurasin vierestä palestiinalaisten kapinointia. Ja silloin mä opin ymmärtämään niin kuin tämän suomalaisen mentaliteetin arvoa, koska palestiinalaiset koko ajan niin kuin tuhos omia mahdollisuuksia juuri sillä, että ne väkivaltaisesti vastusti sitä Israelin yhteiskuntajärjestystä. No Suomen vahvuus, suomalaisten vahvuus on aina ollut tämä kunnioitus niin kuin auktoriteetteja kohtaan. Mutta nyt sitten tämä vahvuus, niin se voi muodostua heikkoudeksi, jolle me ymmärretään tätä uutta tilannetta. Että me ei enää eletä sellaisessa tilanteessa, jossa meidän päättäjät tekisi itsenäisiä päätöksiä. Nyt esimerkiksi tämmöisissä asioissa, mitkä koskee terveyttä. Ne ei tee itsenäisiä päätöksiä. Ja sitten me täytyy ymmärtää, että nämä terveyttä koskevat päätökset ei vaikuta pelkästään terveyteen. Vaan koska nyt, kun luodaan nyt tämä rokotesysteemi, mikä luotiin, ja sitten luotiin rokotepassi. Ja rokotepassi oli ehtona niin kuin eri paikkoihin pääsemiselle. Niin silloin ne alkaa hallita koko elämää. Siis. Ja tällöin meillä herää niin kuin se ilmestyskirjan kuva siitä. Mä en sano, että tämä on se, että tämä on sen täyttymys. Mutta mä sanon, että tämä on yksi niin kuin sellainen yhteiskunnallinen ilmiö, joka antaa meille aavistuksen siitä, mitä se joskus tulee olemaan. Ja tietysti kiinalainen kommunismi antaa sen paljon vahvemmin vielä. Eli siis kun nyt luodaan tämmöinen systeemi, että meillä on itse asiassa globalistinen eliitti, joka on aika rahaeliitti, joka itse asiassa hallitsee maailman terveysjärjestöä, joka ohjaa näitä terveyspäätöksiä. Ja terveyspäätökset ohjaa nyt vaikka tämmöistä, niin kuin, vaikka nyt joku rokote tässä tapauksessa, jota ei itse asiassa ole vielä. Se ei edes saanut vielä lopullista, sitä testausprosessia ei edes viety vielä loppuun. Ja siitä on enemmän haittoja kuin aikaisemmista rokotuksista. Niin yhtäkkiä sen ottaminen on edellytys sille, että pääset sä vaikka lapses
koulujuhliin. Siis niin kuin tämmöisiä esimerkkejä, että vanhemmat on jäänyt ulkopuolelle, koska niillä ei ollut sitä rokotetta. Tai pääset sä uimahallin lastes kanssa, tai pääset sä edes sairaalahoitoon, niin kuin jossakin maissa. Et päässyt sairaalahoitoon ilman rokotusta, että joku tarvitsee munuaissiirron. Et saa, ellei tuota rokotusta ensiksi. Esimerkiksi. Tai pääset sä tiettyihin kauppoihin, niin kuin jossakin Liettuassa. Tai pääset sä ravintolaan syömään. Eli kaikenlaisia rajoituksia siis, ja sit saat sä tehdä työtä. Niin tästä seuraa siis nyt, kun ikään kuin tämän terveyden kautta hallitaan sun yhteiskunnallista liikkumista ja työntekoa ja sun elinkeinon harjoittamista ja sitä, että saat sä ostaa ja myydä. Eli niin kuin ilmestyskirjassa, että ne, joilla ei ole pedon merkkiä, ei saa ostaa eikä myydä. Niin siinä tulee siis se taju, että petohan on aina tämä totalitaarinen valtio Raamatussa. Niin yhtäkkiä, kun meillä on tällainen niin kuin globalistinen tilanne syntymässä, tai jo syntynyt, enemmän tai vähemmän. Ja sitten kun nyt suomalaiset viranomaisetkin on tottunut tämmöiseen aika laiskaan tapaan, että kun paikalliset lääkärit vetoaa THL, ja THL vetoaa maailman terveysjärjestöön, ja terveysjärjestö on korruptoitunut sillä tavalla, että siellä on niin vahva näiden rikkaiden globalistien siis rahoituspanos ja vaikutus sitä kautta, jotka hyötyy tietynlaisista toimenpiteistä, niin kuin ne on hyötynyt nimenomaan yhteiskuntasuluista. Ja tämmöinen kuin tämä Douglas Allen, joka on juuri se profa Kanadasta, jonka mä satun tuntemaan, se on tehnyt huolellisen tutkimuksen yhteiskuntasulkujen vaikutuksesta, niin hän päätyi siihen, hän vertasi muistaakseni 40-50 eri tutkimusta, ja päätyi siihen, että yhteiskuntasulkujen seurauksena on menetetty 147 kertaa enemmän ihmiselinvuosia kuin koronan seurauksena. Eli siis noin 150 kertaa enemmän tuotetaan kuolemia yhteiskuntasuluilla kuin mitä korona olisi tuottanut. Ja sitten yhteiskuntasulkujen merkitys itse koronan torjunnassa on ihan marginaalinen. Mutta sitten ne yhteiskuntasulut, mitä ne saa aikaan, koska nehän rikkoo perustuslakia, liikkumisen vapautta, elinkeinon vapautta ja sitten perustavia niin ihmisoikeus. Ne rikkoo niin systemaattisesti koko ajan perustuslakia. Niin sitten Englannin korkeimman oikeuden eläkkeellä olevat tuomari, jonka nimen mä en nyt just muista, eli tuu kohta mieleen, niin siis Jonathan joku, niin hän sanoi näin, että kun demokratia elää sen varassa, tietynlaisten niin kuin demokraattisten käytänteiden varassa, ja nyt meidät on totutettu systemaattisesti siihen, että saadaan aika mielivaltaisilla perusteella rikkoa systemaattisesti 2 vuoden ajan perustuslakia, niin se murentaa demokraattista systeemiä, ja se on se, mihin ne pyrkiikin juuri. Koska siis itse asiassa Hararihan sanoi ihan suoraan, siis Yuval Noel Harari, joka siis on israelilainen professori, joka on maailman talousfoorumin tämmöinen lempifilosofi tai historioitsija, ja hän sanoi suoraan, että tarkoituksena onkin niin kuin demokraattisen järjestelmän lopettaminen, koska demokratiaa oikeastaan enää tarvita. Minkä takia? Koska hän sanoi näin, että itse asiassa, mä voisin ottaa ehkä sen diankin täältä, mä löydän sen jostain. Et itse asiassa hän sanoi, että kun nythän ihanteena on siis se, että me jokainenhan eletään vaikka niin kuin internetissä enemmän tai vähemmän. Me eletään Facebookissa. Ja Facebookissahan on erilaisia niin kuin algoritmeja sitten. Ja Facebook niin kuin kerää tietoa meistä ja internet kaikkialla kerää tietoa meistä. Niin hän sanoi näin, että mitä mieltä on järjestää demokraattisia vaaleja, kun algoritmit tietävät, miten kukakin aikoo äänestää, ja kun ne lisäksi tietävät tarkat neurologiset syyt siihen, miksi yksi ihminen äänestää demokraattia, nyt niin kuin amerikkalainen systeemi, demokraattia ja toinen republikaania. Siinä missä humanismi käski kuuntele tunteitasi, dataismi, joka on nyt tämä Hararin uskonto, siis tämmöinen informaatiouskonto, hän käskee nyt kuuntele algoritmeja, ne tietävät, miltä sinusta tuntuu. Eli siis ei tarvita enää vaaleja, koska internetin algoritmit tietää, mitä kukaan tulee äänestämään. Me kysytään Googlelta vaan se, mikä on äänestystulos. No, hän ei kerro tietenkään meille, että kuka kontrolloi näitä algoritmeja.
siis sehän on tietysti se teknologiaeliitti, joka, ja sitten siellä takana olevat ne upporikkaat. Eli siis kun se ihanne on sitten se, että ihminen alistetaan osaksi tätä, että jokaisen ihmisen pitäisi olla mahdollisimman paljon niin kuin internetissä, ja sitten niin kuin hän suosittelee sitä, että jokaisen pitäisi antaa internetille oikeus lukea kaikki meidän sähköpostit ja kaikki meidän viestit ja koko ajan kirjoittaa kaikki internetin itsestämme, myös jopa omat DNAmme segmentoida sinne ja geenimme ja pyytää sukulaisia minkä laittamaan kaikki siis terveystietokin sinne. Ja sitten sä voit kysyä internetiltä vaikka, että kenen kanssa sun pitäisi mennä naimisiin, ja internet kertoo sulle, sopivimman puolison löytää sulle, ja sitten myöskin niin kuin vaali ihan sama juttu. Eli ja sitten taas miten mä sanoisin tän näin, että niitä dataismin, siis Hararin uskonto, niin tässä sanotaan, että se asettaa ihmisille uskonnollisen velvollisuuden alistua täydelliseen valvontaan ja Googlen ja Facebookin algoritmien ohjaukseen kaikilla elämänalueillaan ja olla valmis luopumaan demokraattisista prosesseista. Ja hän kirjoittaa, että tämä viittaa siihen, että kun datakäsittelyolot 200-luvulla jälleen muuttuvat, demokratia saattaa taantua tai jopa hävitä, kun sekä datan määrä että tuottamisnopeus kasvaa sellaisista kunnianarvoisista instituutioista kuin vaalit, puolueet ja parlamentit, saattaa tulla vanhanaikaisia, ei siksi, että ne olisivat epäeettisiä, vaan koska ne eivät käsittele dataa riittävän tehokkaasti. Eli siis kaikki valta pitäisi antaa Google ja Facebookin algoritmeille, ja sitten tietysti niille, jotka hallitsee niitä, kontrolloi niitä, ja määrittelee, mitä tarkoittaa. Ja sitten, ja se ihanne on siis, tässä on käytännössä siis sellainen asetelma, ja sen Harari sanoi ihan avoimesti, että on niin kuin kahdenlaisia ihmisiä, että on niitä, on olemassa sitä eliittiä, jos mä nyt löydän täältä, on olemassa sitä eliittiä, ja se eliitti niin kuin pyrkii lopulta niin kuin siihen, tähän transhumanistiseen, lähes niin kuin jumalalliseen vapauteen. Et kun ihmisellä on tämmöinen jumalallinen vapaus luoda itsensä. Ja ne niin kuin haluaa sen täydellisen niin kuin terveyden ja ehkä jopa niin kuin tavoittelee sitä pitkäikäisyyttä, jopa kuolemattomuutta. Se on se ihanne siellä. Mutta sitten on tavalliset ihmiset. Ne on ihan eri asia. Siis niitä ei koske tämä, vaan niitä koskee sitten. Niin hän sanoo näin, joo, että eliitistä tulee ikuisesta nuoruudesta nauttivia ihmisjumalia, ja tavallisista ihmisistä tulee teknologiseen valvontaan alistettuja informaatiovirran osia, jotka on alistettu täydelliseen kontrolliin sisimpiä ajatuksia ja tunteita myöten. Ja hän sanoi, että kun kaikkien asioiden internet on keksitty ja toiminnassa, meidät saatetaan pelkistää ensin mikrosiruiksi, sitten dataksi, ja lopulta saatamme liueta datavirtaan kuin savikimpale kuohuvaan jokeen. Siis tämä koskee tavallisia ihmisiä tietysti. Eli tässä on se idea, että kun ehkä tavallinen ihminen, niin kuin en nyt ajattele, että tavallisen ihmisen aivot yhdistetään internettiin vaikka jollain joku sirun avulla, niin sitten se on koko ajan siinä informaatiovirrassa. Ja silloin se koko tietoisuushan on tietysti siinä informaatiovirran kontrolloima. Ja siitä hänestä tiedetään kaikki, ja hän tietää vain sen, mitä sinne syötetään hänelle, jolloin ei ole enää itsenäistä ajattelua. Ja silloin se on se orjakasti. Ja sitten on olemassa se eliitti, joka hallitsee näitä informaatiovirtoja ja omistaa ja hallitsee näitä Googlen ja Facebookin algoritmeja. Ja ne tavoittelee ikuista nuoruutta ja ne elää sitä onnellista elämää, jota me tavalliset orjat sitten pidetään yllä. Me tehdään sitä perustyötä, jota tarvitaan, mutta sitten meitä ei tarvita näin paljon. Et sitähän ne korostaa, niin kuin Harari, että mitä me tehdään, kun suurin osa ihmisistä tulee niin kuin tarpeettomiksi, niistä tulee turhia syöjiä, mitä me niille tehdään. Eli kun he haluaa tietysti, että kun täällä on se pikku eliitti, joka sitten
niin kuin elää sitä ikuista nuoruutta, niin sehän on, nehän on tietysti ne, jotka kuluttaa hirveästi näitä luonnonvaroja, mutta ei ole varaa siihen, että kaikki muutkin tekee samaa, vaan ne kaikki muut täytyy totuttaa palelemaan talvella ja näkemään ehkä nälkää ja tekemään työtä ja luopumaan itsenäisestä ajattelusta ja kapinoinnista, luopumaan, niin kuin Maailman talousfoorumi sanoo, että 2030-luvulla sinä et omista mitään, sinulla ei ole yksityisyyttä, mutta sä oot onnellinen. Eli, ja nyt sitten, miten ne pyrkii tähän, niin tässä on hyvin olennaista nämä kriisit, ja senhän ne myöntää. Siis toisin sanoen, kriisien avullahan, nyt niin kuin koronakriisi oli semmoinen harjoittelukriisi, ja nyt koronakriisi täytyy ymmärtää, sehän ei ollut mikään yllätys kenelle, siis näille elitille, koska nyt 10 vuotta sitä ennen oli harjoiteltu tämmöisiä kriisejä. Ja vähän vuosikaksi sitä ennen oli harjoiteltu nimenomaan koronakriisejä. Eli ne oli tämmöisiä Bill Gatesia ja muiden miljardööriä ja rikkaiden yhdessä niin kuin maailman poliittisen eliitin kanssa ja terveyseliitin kanssa järjestämiä tämmöisiä tietokoneharjoituksia, jossa harjoiteltiin ihan tarkalleen tämmöistä tyyppistä. Siis vuosi ennen koronakriisiä jo harjoiteltiin ihan tarkalleen sen skenaarion mukaisesti, miten koronakriisi meni. Että miten toimitaan. Ja niiden harjoitusten ytimessä oli nimenomaan se, että maailman johtavia terveysviranomaisia opetettiin tähän ajatteluun, jossa turvaudutaan yhteiskuntasulkuihin, jota ei ole koskaan aikaisemmin käytetty tämmöisessä terveyskriisissä. Ja nyt jos ajatellaan tätä koronatautia, mä itse en koskaan ottanut yhtään koronarokotetta, mä sairastin koronan, ja en mä ollut yhtään päivää edes vuoteessa, siis ei se ollut niin vakava tauti, niin että sen takia piti sulkea maailma. Mulla on ollut influenssoja, jotka on ollut 3-4 kertaa vakavampia. Mulla on ollut 40 asteen kuume silloin. Ei silloin tehty mitään yhteiskuntasulkuja. Eli tässä ei ollut mitään lääketiä. Tietysti näihin kaikkiin kuolee joitakin. Jokaisen influenssa-aaltoon kuolee Suomessakin muutama 100-1000 ihmistä. Koska ihmiset yleensä kuolee johonkin. Mutta että siis tämän idea, koko tämän niin kuin idea tässä... niin kuin sanoisiko, tässä koronatoimissa oli se, että se oli globalistien suunnittelema tällaisten yhteiskuntasulkuihin perustuva toiminta, jossa sitten niiden avulla perusteltiin ikään kuin sitä ihmisten perustuslaillisten oikeuksien niin kuin purkamista ja ihmisten totuttamista siihen. Ja nyt meitä totutetaan siihenkin, että on harjoitettu sellaista energiapolitiikkaa, että sanotaan, että ensi talvena ei sähkö riitä edes lämmitykseen. En tiedä, tuleeko se pitää paikkansa, mutta joka tapauksessa. Että tämä vaan kertoo niin kuin siis siitä, että ja nytkin käytännössähän meillä olisi potentiaali tuottaa riittävästi sähköä Suomessakin, mutta eihän meillä ole koko potentiaali esimerkiksi nytkään käytössä. Ja nyt C.S. Lewis, että edelleen tässä kirjassa on piinattu planeetta, jonka mä kehotan, että lukekaa huvikseen se kirja, koska siellä on itse asiassa kuvattu tämä prosessi niin kuin 20 vuotta sitten, ja miten tässä toimitaan. Eli että hän kuvaa sitä, miten niin kuin huolellisesti lavastettujen kriisien avulla tuhotaan ihmisyhteisöjen keskeisiä asioita, kuten perustuslaki, vapaus päättää itse, mitä tehdään, minne mennä, vapaus olla, kuka ja mitä olemme, ja niin edelleen. Ja siinä siis, kaikkihan tämä tehdään niin kuin tieteen nimissä, mutta siis käytännössähän tässä niin kuin tiedettä käytetään aika lailla niin kuin propagandistisessa niin kuin merkityksessä, koska niin kuin tiukan paikan tullenhan näitä toimenpiteitä ei mitään ole perusteltu tieteellisesti, ei varsinkaan yhteiskuntasulkuja. Ja nämä on ne, mistä niin kuin esimerkiksi Anthony Fauci halutaan oikeuteen.
Eli koska ne on aiheuttanut aivan suunnatonta vahinkoa, siis myöskin niin kuin ihmiselämien menettämistä, koska ne on merkinnyt siis sitä, että ihmiset ei ole saanut normaaleja esimerkiksi syöpähoitoja. Ja se on tuottanut monia kuolemia. Ja sitten se on johtanut näihin konkursseihin ja itsemurhiin ja mielenterveysongelmiin, ja erityisesti nuorten mielenterveysongelmiin, ja sitten päihteiden käyttöön. Ja tietynlaiseen tämän tyyppisiin niin kuin ongelmiin. Esimerkiksi opiskelijatkin on vaikka Jyväskylänkin yliopistossa niin kuin lähes 2 vuotta sosiaalisesti eristetty toisistaan semmoisen taudin takia, joka ei ole opiskelijoille vaarallinen. Jos ei se ole mulle vaarallinen, joka on nyt kuitenkin jo aika iäkäs ihminen, niin ei se ole nuorille opiskelijoille, terveille opiskelijoille vaarallinen. Siis ei ainakaan siis missään muussa mielessä, erilaisessa mielessä kuin joku influenssa. On ollut paljon vaarallisempaa, että niiltä nuorilta on viety se mahdollisuus sosiaaliseen elämään, mutta vieläkään Suomessa tästä ei kunnolla keskustella. Koska tämä on taaskin niinku sitä, että tämä mediat on näiden samojen ihmisten käsissä, jotka hyötyy näistä yhteiskuntasulusta ja jotka ajaa tätä globalistista ohjelmaa näiden kriisien avulla. Ja nyt sitten tämä, itse asiassa Douglas Farrow, niin tässä mulla on tämmöinen dia, mistä on vähän vaikea saada siis selvää, se on aika pienellä, mutta siis kun tässä Lewisin romaanissa kuvataan tämmöinen kansallisen koordinoinnin kokeilun instituutti niminen, semmoinen instituutti, joka toimii ikään kuin tieteen nimissä, mutta käytännössä pyrkii siis saamaan totalitaarisen hallinnan ihmisistä tämän lääketieteen avulla. Ja sitten siinä verrataan tähän Britannian hätätilanteita käsittelevä tieteelliseen neuvoantavaan ryhmään. Ja miksi nyt nimenomaan Britannian tähän ryhmään, koska sitä on niin kuin analysoitu ja on päästy siis selville, että ne myöntää sen itse asiassa, että Britannian tämä hätätilanteita käsittelevä tieteellinen neuvoantava ryhmä, joka on niin kuin hallitukselle neuvoantava ryhmä, niin se on niin kuin tietoisesti käyttänyt hyväkseen sellaista psykologista taktiikkaa tai tekniikkaa, jossa niin kuin luodaan siitä taudista niin kuin monikymmenkertaisesti liioitteleva kauhukuva. Ja sitten sen kauhukuvan avulla ihmiset saadaan alistumaan näihin yhteiskuntasulkuihin, jotka on itsessään, siis nyt niin kuin mä totesin, 150 kertaa vahingollisempia kuin se koronatauti. Ja siis tämmöinen, niin kuin, ja siellä tässä hätätilanteita käsittelevä tieteellinen neuvoantava ryhmä, niin siellä on nimenomaan niin kuin käyttäytymistieteilijöitä, jotka neuvoo, että miten käytetään, miten vaikutetaan ihmisiin näiden kauhumielikuvien avulla. Ja miten ne saadaan alistumaan semmoiseen itsetuhoiseen käyttäytymiseen. Se on itsetuhoista käyttäytymistä siis itse asiassa, että vaikka nuoret ei tapaa toisiaan, se on itsetuhoista. Koska niin kuin me nähdään, niin ei meistä tuskin kukaan onnistunut lopulta välttämään koronaa. Me ollaan kaikki, mitä tunnen, melkein kaikki mun tutut on sairastanut sen koronan. No 2 vuotta sitä välteltiin ja silti sairastettiin. Se riippumatta siitä, onko sulla 4 rokotusta tai ei yhtään rokotusta. Sä oot yhtä lailla sen sairastunut käytännössä, mitä mä tunnen ihmisiä. Ne 4 rokotusta ei ole sua pelastanut siitä koronalta. Ennemminkin saattaa olla, että sä oot ottanut 4 rokotusta ja sun korona on ollut vakavampi. Se on mahdollista, siis tämmöisiä tapauksia. Se on vähän vaikea tätä vertailua tehdä, mutta mä tarkoitan vaan siis sitä, että mitä hyötyä on ollut paeta virusta. Virusta ei voi paeta. Siis toisin sanoen, ja mitä hyötyä on nuorten ihmisten paeta virusta vedoten sairaalahoidon kapasiteettiin, kun nuoret ei sairasta sitä vakavasti eikä rasita sairaalahoidon kapasiteettia. Sen sijaan sairaalahoidon kapasiteettia rasittaa se, että hoitajia pakotetaan ottamaan rokote ja osa heistä ei ota sitä. Ja mieluummin irtisanoutuu virastaan, niin silloin me vähennettiin se työvoima siellä ja työmotivaatio. Eli siis tässä todetaan, että tämä Britannian vastaava neuvoantava ryhmä on kokoontunut yli 100 kertaa koronaepidemian aikana. Ja siis itse asiassa hallitus, jota se on neuvonut, on käyttänyt samanlaisia tekniikoita kuin mitä tuo Lewis kuvaa kirjassaan 20 vuotta sitten. Eli siis hän jo aavisti sen, tämän terveysfasismin logiikan. Siis koko tämän koronakriisin, en mä sano, että korona olisi todellinen tauti, mä oon sairastanut, se on todellinen tauti, mutta ei se ole siis suurinta osaa meistä siis tappava tauti, ei edes suurinta osaa ikäihmisistä tappava tauti. Eli siis
Mä tunnen 90-vuotiaita, jotka on sairastunut eikä kuollut siihen. Eli siis tietysti jotkut kuolee. Niin kuin jotkut kuolee aina influenssaa ja voi kuolla ihan mihin tahansa tautiin. Mutta eli siis on käytetty niin kuin julkisen ja yksityisen sektorin kumppanuuksien perustaminen. Tämä oli se, mistä mä äsken puhuin. Bill Gatesin ja Anthony Fauci'n liitto, superrikkaiden ja terveysviranomaisten liitto. Siis superrikkaat rahoittaa vaikka nyt sitten, antanut vaikka Tampereen yliopiston rokotetutkimuskeskukselle, ne on saanut 20 miljoonan onko se euron apurahan rokotetutkimukseen Mika Rämetille, ja Mika Rämet taas ajaa tätä rokote. Se on rokoteasiantuntija, jota mediat haastattelee. Ja melkein jokainen näistä, mitä mediat haastattelee, ne on enemmän tai vähemmän riippuvaisia niistä rahoista, mitkä tulee niiltä ihmisiltä, jotka tienaa näillä rokotteilla. Ja mitä enemmän rokotteet tehdään ikään kuin pakolliseksi tai velvoitetaan tai esitetään, että jos et sä ota niitä, niin sä oot jonkunlainen, niin kuin Teemu Laajasalokin muistaakseni piispa esitti jotenkin, että ne rokotetut on vastuussa sitten ikäihmisten kuolemista tai jotain tämmöistä. Mä en muista, mitä se tarkalleen kirjoitti, mutta joka tapauksessa. Niin, mä tarkoitan siis, eli tämä julkisen ja yksityisen kumppanuus on se ongelma silloin, että sieltä menee se kontrolli näiltä lääkkeiltä ja rokotteilta niiden laadulta. Me ei tiedetä, kuin hyvä tai huono se on, koska niin kuin käytännössä niin kuin tuo Robert Kennedy Jr., joka siis on Robert Kennedyn, onkohan se poika vai veljen poika, mä en muista, jompikumpi, niin joka tapauksessa niin hän on analysoinut semmoisessa 400-sivuisessa kirjassaan, se on hyvin tarkasti dokumentu, sitä korruptiota, mikä vallitsee niin kuin erityisesti Amerikan terveysviranomaisten parissa. Just sen tähden, että Anthony Fauci on halunnut sitä niin 50 vuotta. Ja jos sä vaikka nyt oot jossain komiteassa, joka päättää vaikka tällaisesta rokotteesta, jolla, jos se hyväksytään, tai lääkkeestä, jos se hyväksytään, niin Fauci saa isot provisiot. Mutta jos et sä toimi niin kuin Fauci haluaa, siinä hyväksymisprosessissa, niin siellä on esimerkkejä sitten tutkijoista, lahjakkaista tutkijoista, jotka on asettunut vastahankaan, niiden ura on loppunut siihen, koska ne ei ole enää saanut yhtään apurahaa. Jos et sä saa lääketieteen tutkijana apurahaa, sun ura on siinä, vaikka sä olisit kuin älykäs, et sä voi tehdä lääketieteellistä tutkimusta ilman miljoonia apurahoja. Ja silloin seuraa sitten se, että vaan ne, jotka toimii, niin kuin käsketään, saa apurahoja. Ainoastaan niiden asiantuntemuksella on merkitystä julkisessa keskustelusta, koska muut on marginalisoitu. Ja silloin tämä pelaa, niin kuin tämä julkisen ja yksityisen sektorin liitto pelaa sillä tavalla, että tavallinen ihminen saa vaan niin kuin viralliselta puolelta näitä sitä infoa, joka itse asiassa on seurausta siitä suuren rahan liitosta näiden terveysviranomaisten kanssa, jotka elää siitä rahasta, mitä se suuri raha tarjoaa, sekä niin kuin lääketieteellisen tuottamiseen, että lääketutkimukseen, että lääkkeiden arviointiin käytännössä. Koska siis kuka arvioi niitä lääkkeitä, niiden turvallisuutta, hyödyllisyyttä, niin ne on yhtä lailla riippuvaisia sit samasta rahasta, joka tuottaa niitä lääkkeitä. Sitä paitsi ne saa sit niistä provisioita, Amerikassa siis. Ja sitten kun joku pikku Suomi, niin eihän täällä ole hirveän paljon, ei näytä olevan näissä asioissa hirveän paljon niin kuin itsenäistä ajattelua, siis, eikä semmoista itsenäistä niin kuin pohdintaa. Ja sitten käytännössä, jos sä esität tällaista kritiikkiä, niin sä et voi edes säilyttää kristillisissä medioissa sun julkaisuoikeutta. Siis mäkin menetin kirjoitusoikeuden seurakuntalaiseen, kun mä esitin tätä kritiikkiä. Eli ymmärrättekö, miten pitkälle se menee? Siis tässä tulee tämä lehdistön valvonta, siis koko medioiden valvonta. Mä en tiedä, mikä niin kuin heidän se semmoinen, minkälaisen kontrolli alla he siis on ja minkälaiset tekijät siellä vaikuttaa. He vetos johonkin, että heillä on joku lääketieteellinen asiantuntija, joka on eri mieltä. Siis sen kanssa, mitä mä nyt tässä tämän tyyppisiä asioita esitän. Mutta ne ei kertonut sen nimeä. Ja ne ei kertonut missään tapauksessa sen taloudellisia sidonnaisuuksia tähän näihin lääketeollisuuden rahoittajiin ja lääkeyhtiöiden niin kuin rahoitukseen, jolloin mä en tiennyt, minkälaiset taloudelliset intressit tällä tietyllä asiantuntijalla, se on sitä paitsi yksi asiantuntija, niin kuin satojen ja tuhansien joukossa, miksi hänen käsityksensä olisi se ainoa, ja sitten kaikkien muiden, tai niiden, jotka suhtautuu kriittisesti tähän systeemiin, niin miksi ne pitäisi sensuroida, että miksi ei sitä voida antaa näiden molempien näkemysten elää rinnakkain.
Miksei tätä systeemissä ollenkaan edes kritisoida, edes kristillisen medioiden sisällä? Siis se on se hyvin, hyvin mielenkiintoinen, joka kertoo niin kuin tästä globalistisesta niin kuin vaikutuksesta. Siis sitten vetoaminen harhaanjohtaviin mallinnuksiin. Siis nythän Britanniassahan on tehtiin mallinnuksia, siis kuinka paljon tulee kuolemaan koronatautiin. Ja nyt se tutkimuskeskus, joka teki ne mallinnukset, niin sitten kun on tutkittu sen taloudellisia yhteyksiä, niin se on täysin riippuvainen sitten taas juuri näistä samoista tyypeistä, jotka hyötyy näistä mallinnuksista, kun luodaan se uhkakuva, että kaikki saadaan ottamaan rokote, siis sellainen rokote, jota ei ole loppuun saakka testattu, sellaista tautia vastaan, joka esimerkiksi lapsille ja nuorille, terveille lapsille ja nuorille, niin ei ole edes vaarallinen. Siis lapset ja nuoret tuskin, niin kuin, mitä mä tunnen nuoria, jotka on sairastanut tämän, niin ehkä noin yhden päivän siis kuumeessa. Ja sitten se on suunnilleen siinä. Ja sen takia nyt tällä hetkellä Washington DC:ssä on tullut semmoinen säädös, että sä et pääse kouluun, jolle et saata koronarokotteita. Tällä, siis, se niin kuin kertoo. Ja mun mielestä se kertoo osittain siitä paniikista. Ja se paniikki on siis sitä, että jos on olemassa kontrolliryhmä, siis ne, jotka ei ole ottanut rokotteita, niin silloin ei voi niin räikeästi valehdella siis tämän rokotteen tehosta. Koska muuten ne voi aina sanoa, että okei, sä melkein kuolit siihen tautiin, vaikka sä olit ottanut 4 rokotetta. Mutta varmaan olisit kuollut, jos et olisi ottanut. Mutta sitten jos on toinen vierellä samanikäinen, jolle se oli itse asiassa lievempi se tauti, joka ei ollut ottanut yhtään rokotetta, niin silloinhan se niinku murenee. Mutta jos kaikki on ottanut rokotteen, niin sitten meillä ei ole mitään kontrollia, että onko se rokote tehokas vai ei, ja miksi kaikki pitää pakottaa siihen, ja miksi pitää viedä kohti totalitaristista systeemiä ja niin edelleen. Eli siis tässä on tämän tyyppinen. Nämä mallinnukset oli ihan siis äärimmäisesti 10-kertaisesti liioittelevia siis uhrien suhteen. Sitten provokaatioita, sitten laajamittaiset hätätilavaltuudet. Et niistä tuli melkein niinku semmoisia normaaleja toimintatapoja. Ja nythän koko ajan pelotellaan taas ensi talvena, ainakin jossakin maissa. Mä en tiedä, onko Suomessa kuinka paljon puhuttu siitä, mutta että otetaan taas uuteen käyttöön. Ja sittenhän nyt on julistettu jo välillä uusi pandemiakin, apina, rokko ja niin edelleen. Et ne yrittää keksiä koko ajan niinku, tavallaan, siis kun pandemian käsite on muutettu, että se vaan riittää, että se tauti on riittävän laajalle levinnyt ja ehkä nopeasti leviävä, mutta ei ole edellytyksessä, että se olisi hirveän vakava. Niin silloin jokainen influenssa halutessa voidaan määritellä pandemiaksi. Ja sitten sillä perusteella hätätilavaltuuksia ja sillä perusteella sitten perustuslain rikkomista ja sillä perusteella demokraattisen systeemin niin kuin romuttamista ja tavallisten ihmisten vapauksien rajoittamista. Ja myöskin niin kuin hyvin olennainen asia tässä on se, että seurakuntien kokoontumisvapauden rajoittamista, koska hyvin monissa seurakunnissa on tapahtunut se, kun on ollut nämä kokoontumisrajoitukset, niin ihmiset on tottunut siihen, että ne ei käy enää seurakunnan kokouksissa. Kun ihmiset on myöskin niin kuin peloteltu, ettei ne uskalla mennä. Ja sitten jos niin kuin kristillinen mediakin kieltää, että jos sä sanot jotakin vastaan tätä pelottelukampanjaa, niin sitten sulle ei ole oikeutta enää niin kuin kirjoittaa edes kristillisen median sisällä. Niin se kertoo niin kuin täydellisestä hallinnasta, minkä ne saa myöskin mahdollisesti niin kuin kristillisestä tiedotuksesta. Ja silloin tietysti, jos me ajatellaan niin kuin kiinalainen systeemihan on se, että siellä on se sellainen pisteytyssysteemi. Että sitten sun pistemäärähän riippuu juuri siitä, miten kuulijainen sä oot ollut sille systeemille. Ja sitten jos sun pisteet laskee liikaa, niin sä et saa matkustaa nopeissa junissa, sä et saa pankkilainoja ja niin edelleen ja niin edelleen. Ja sitten kun rahaa digitalisoidaan, niin me saatiin Kanadasta esimerkki. Siis tuossa kun Kanadan rekkakuskit protestoi sitä vastaan, että he ei saanut tehdä töitä rekkakuskeille, jolle he ovat ottaneet rokotteita, vaikka rekkakuskit nyt lähinnä istuu vaan siellä rekassa siis. Ettei ne siellä todennäköisesti ketään tartunta, tietysti ne syö jossakin baarissa matkalla ja niin edelleen, mutta kuitenkin ne protestoi sitä vastaan, niin Kanadan hallitushan teki sellaisen liikkeen, että kaikki ne, jotka oli antanut, tai mitä kaikki ne, mutta osa niistä, jotka oli antanut vaikka $100 rekkakuskien protestiin, niin niiden pankkitilit jäädytettiin. Eli se antaa meille kuvan niin kuin siitä lopullisesta systeemistä. Ja raha digitalisoidaan, sitten tulee tämä joku tämmöinen digitaalipassi,
digitaalipassiin, jos siihen liitetään näitä terveysjuttuja ja sitten myöskin tietyllä tavalla niin kuin käyttäytymiseen liittyviä juttuja, joiden mukaan sut pisteytetään. Ja ehkä se, miten paljon sä kulutat luonnonvaroja tai miten paljon sä ajat autolla, mitä tahansa, en mä tiedä mitä siihen tulee, mutta niin kuin kiinalaisessa systeemissähän tietysti, ja jos tämä viedään lopun saakka vaikka nyt tämä sukupuolioppi, niin sitten tietysti jos vaikka, kun voidaan valvoa sun liikkumista, missä sä käyt, mitä sä teet, niin voidaan se jossakin vaiheessa niin kuin määritellä, että kristiusko on tämmöinen periaatteessa niin kuin vihauskonto, koska siis vihapuhetta on kyseenalaista, nyt vaikka tämä transideologia tai tämmöinen sukupuolineutraali ajattelu. Niin kuin nyt Päivi Räsänen on oikeudessa siitä, että se on sitä mieltä, että lapsella on oikeus isään ja äitiin. Se on niin kuin vihapuhetta jo. Siis sä oot homofobikko, jos sä oot sitä mieltä, että lapsella on oikeus isään ja äitiin. Koska samaa sukupuolta olevien perheissä niin kuin lapsi on aina erotettu joko isästä tai äidistä, jolloin sitä ei voi yhdistää siihen, että lapsella on oikeus isään ja äitiin. Sellaista perhettä ei voi yhdistää siihen. Niin silloin, jos sä kannatat sitä, että lapsella on oikeus isään ja äitiin, jos sä oot vaikka ostanut sellaisen kirjan, sitten se on rekisteröity johonkin, sä oot ostanut sellaisen kirjan, sun pisteet tippuu. Ja ne tippuu just sen verran alas, että sun pankkitili jäädytetään. Ja sä yrität maksaa sen mulle, sen kirjan. Sä et pysty, sä joudut kirjoittaa mulle sähköpostiviestin, lupasin lähettää sulle rahaa, mutta kun tää osto rekisteröityi, niin rahani on mennyt, tili on tyhjä, enkä voikaan maksaa sitä. Tämä oli vitsi. Mutta joka tapauksessa, ymmärrettä systeemi, kiinalainen systeemihan on tää. Joka tapauksessa Kiinassahan on siis 10 miljoonia kristittyjä, niin elää tämän kanssa. Siis Kiinassa, jos sä haluat matkustaa kaupungista toiseen, sun täytyy kirjoittaa anomus, että voinko matkustaa Jyväskylästä Hämeenlinnaan. Ja sitten kun mä menen takaisin, mun pitää kirjoittaa raportti, mitä mä oon tehnyt. Ja tämä on länsimaisten globalistien ihanne. Ne pyrkii tähän samaan sidosryhmäkapitalismiin, mikä on Kiinassa. Ja siihen liittyy tämä valvonta. Ja sen tähän ne luo tämän kaaoksen. Tämä on mun ajatus. Siksi ne luo nämä translait, joka luo kaaosta ja seksuaalirikollisuutta ja lasten hyväksikäyttöä ja naisten oikeuksien loukkauksia, koska sitten voi perustella, hei, täytyy kaikki digitalisoida. Sittenhän me saadaan selville, että ei me ei ole mitään muuta tapaa luoda tätä turvallisuutta, eihän me voida. Ei joka pukuhuoneessa voi seisoa joku sukupuolineutraali vartija, kun semmoisia ei ole olemassakaan. Ei ole olemassa mitään sukupuolineutraaleja vartijoita, kun ne on kaikki jotain sukupuolta. Eli tästä tulee niin kuin tämä malli, ja mun mielestä hyvin tärkeä, yksi tärkeä asia on tässä, siis opetus on sitten se, että Raamattu sanoi, että älkää hylätkö omaa seurakunnan kokoustanne. Ja tämä Douglas Farrow siis, jota nyt erityisesti seurakuntalainen kritisoi, siis joka katsoi, että Douglas Farrow on jokainen väite yhdessä tietyssä kirjoituksessa on väärä heidän mielestään. Ei ne perustellut yhtäkään. Ei siellä tullut yhtä esimerkkiä, mikä lause on sillä väärä. Mutta he vaan sanoivat, että kaikki, lähes kaikki. Niin tämä Douglas Farrow, siis, joka on McGill-yliopiston professori, niin hän sanoi näin, että hyvin keskeinen asia tässä on se, että älkää jättäkö omaa seurakunnan kokousta, koska seurakunta, niin kuin perhekin, seurakunta, jos ajatellaan, tämä on ollut kristinuskon se suuri keksintö, voisiko sanoa, että kun kristinusko syntyi, niin se oli ihan uusi ilmiö, että syntyi seurakuntia, jotka huolehti toisistaan, jotka niin kuin kulkutautienkin aikana, nimenomaan kulkutautien aikana kristinusko, miksi kristittyjen suhteellinen määrä kasvoi kulkutautien aikana, koska kristityt ei pelännyt sitä kulkutautia, pakanat heitti sairaansa kadulle kuolemaan, kristityt hoiti sairaita, ja silloin tietysti ne oli tosi todellisia kulkutautia, ne ei ollut mitään koronan kaltaisia, vaan siis todellisia kulkutautia, jotka tappoi tietysti ihan hirveästi, niin osa näistä kristityistä, jotka hoiti sairaita, niin kuoli. Kun ne hoiti, sai tartunnan ja kuoli, mutta silti suurempi osa säilyi hengissä sen hoidon ansiosta, jolloin aina kulkutautien aikana kristittyjen suhteellinen määrä kasvoi juuri sen tähden, että kristityt huolehti toisistaan. Ja syntyi siis seurakunnat, jotka oli ikään kuin tämmöisiä keskeisiä niin kuin samalla niin kuin hyvinvointiyhteisöjä, toistensa hyvinvoinnista huolehtivia yhteisöjä. Siellä huolehdittiin orvoista ja leskistä. Ja nyt sitten, jos me alistutaan tälle terveysfasismille, että kun niiltä tulee nyt joku määritelmä, että joku uusi influenssan kaltainen virus –
on kuin semmoinen kulkutauti, että sen takia, että saa kokoontua seurakunnan kokouksiin. Niin sitten ne saa niin kuin tämän seurakunnan murrettua, ja jos seurakunta saadaan murrettua, miten me sitten vastustetaan sitä totalitarismia, jota ne pyrkii luomaan näillä kriiseillä. Eli siis mä sanoisin näin, että en mä siis tietenkään koskaan itse kannata sellaista uhmaamista. Uhmaamistaktiikka on aina niin kuin epäviisasta mun mielestä. Mutta mä itse tekisin jotenkin näin, että jos olisi vaikka rokotepassipakko, niin senhän voi virallisesti kirjoittaa vaikka seurakunnan johonkin julkaisuun, että on, tarkistetaan rokotepassi. Ja siinä voi olla rokotepassin tarkastaja ovella. Kysymys on se, mitä se näkee ja miten se reagoi niihin papereihin, mitä sillä annetaan. Ymmärrättekö? Tämä on niin kuin sitä maanalaisen seurakunnan taktiikka. Meillä on rokotepassa tarkastaja. Mä oon se tarkastaja. Näytä nyt, mikä lappu sulla on. Selvä, tässä antaa mennä vaan. Ymmärrättekö? Sitten niin kuin kaikki tietää siellä sisällä, että siellä on okei se tarkastaja, mutta se on vaan sillä, ettei ne pääse suoraan heti meihin käsiksi. Sillä tavalla. Siis tietysti riippuu niin kuin vähän vaiheesta. Siis, tässä vaiheessa me voidaan vastustaa itse systeemiä. Mutta jos ne saa sen voimaa, sen totalitaarisen systeemin, niin sittenhän tietysti meidän täytyy keksiä tapoja, millä me harhautetaan sitä systeemiä, koska siis tietenkin niillä on niin kuin enemmän valtaa kuin meillä. Mutta joka tapauksessa meillä ei ole varaa niin kuin menettää seurakunnan kokouksia, meillä ei ole varaa menettää yhteisiä kokouksia, jossa me tarvitaan sitä Pyhän Hengen opetusta, mikä tulee seurakunnan keskellä. Me ei voi olla yksinäisinä uskovina, eikä me voida uskoa siihen, että meille on turvallisempaa eristäytyä muista kristityistä, jotta me ei saada jotain tautia. Siis tietysti on olemassa jotain erityistilanteita, mutta nyt koska me nähdään, että tämä koronakriisiin sisältyy niin paljon niin kuin valhepropagandaa, tietoista pelottelua, ja sen on myöntänytkin nyt tässä Britannian tapauksessa. Siis siitä on kirjoitettu analyysejä, ja ne on joutunut myöntämään, ja siellä toimineet ihmiset on joutunut myöntämään, että näin on tapahtunut. Me tiedetään, että on toimittu epärehellisesti, niin sen tähden me ei voida enää olla niin kuin naiveja. Sen edessä, että jos THL sanoo jotakin, niin se kertoisi meille niin kuin totuuden sitä asiasta. Eli tämän tyyppinen näkökulma mulla on siihen, että tuosta mä nyt en ole varma, onko tuo nyt sit oikea lähestymistapa, mitä mä ehdotin. Siis sehän on aika niin kuin tietynlaista jo alistumista sille systeemille, että yleensä niin kuin sanoo käyttävänsä koronapassia, mutta saattaa olla, että siis varsinkin tämmöisissä niin kuin pienemmissä seurakunnissa, niin sehän varmaan niin kuin toimii sillä tavalla juuri, että sitten vaan katsotaan niin kuin sormien läpi niitä papereita, että jokainen niistä kelpaa koronapassiksi. Esimerkiksi mä tarkoitan, että tärkeintähän on vaan se, että me ei luovuta sit seurakunnan kokouksesta. Mutta mä voin tässä olla väärässä, että saattaa olla, että pitäisi niin kuin vahvemmin tässä vaiheessa varsinkin taistella sitä vastaan, niin kieltäytyy käyttämästä sitä ja katsoa sitten, että pystyykö ne oikeudellisiin toimenpiteisiin, en tiedä. Mä en osaa tuohon ihan vastata, koska saattaa olla, että käytännössä vielä ne ei oikeasti pysty vetämään oikeuteen siitä ja sen perusteella sulkemaan. Mutta kyllä ne tietysti jossain maissa on pystynyt, mutta sanokaa mitä mieltä te olette tuosta, mikä tuossa on niinku oikea strategia. Mutta siis tämä on se yleiskuva siis, mitä ajattelette.